Huomenta. Heräsin tänä aamuna täältä Kaldoaivista. Mulla on nyt lähdössä liikkeelle todennäköisesti tämän talven viimeinen hiihtovaellus ja pilikkireissu tänne tunturiin. Kalansaalisodotuksethan on nyt ihan tapissa. On nimittäin semmoset kohteet tuolla tähtäimessä. No ei kai sitä voi odottaa muuta kuin hirviätä pettymystä tästä. Ei kai sentään. Ei sentään. On niin innossaan nyt, että ei tosikaan. Mä pääsen vaeltaan ja mä oon taas täällä. Lämmin on kyllä keli. Sattaa koko ajan tuommoista tosi märkää lumihiutaletta pikkusen. Vähän pelottaa, että kamppeet voi kastua pitemmän päälle. Tosi raskas on kans tuo hanki tuossa hiihtää. Märkää ja upottavaa. Mutta onneksi tässä löysin tämä kelekkaura, mitä nyt voi sitten seurata ainakin tuonne Avotunturiin asti. No niin, saavun nyt reissun ensimmäiselle kohdejärvelle. Kyllähän se punaamahainen ois mielessä. No niin, enpähän jäänyt ihan ilman rautua tällä reissulla. Tiukassa se kyllä oli. No ei tästä lähdetä muuta kuin hakemaan isompaa sitten vaan. Mutta jonkun verran on vetinen keli, niin minä lähden tuonne ylemmäksi jatkamaan etsintöjä. Tämä keli täällä on kyllä just tämmönen, että tänne pitäisi varmaan vaan jäädä viikoksi tekemään lumiukkoja. Tulis varmasti tosi hyvin. No onneksi tuo hanki kuitenkin nyt kantaa suurimman osa ajasta. Vaikka onkin välillä vähän raskasta ollut tää meno. Muuttupa kyllä keli äkkiä aivan todella hienoksi. Taivas kirkastui ja alkoi sormenpäissä tuntea, että nyt muuten alkaa pakasta. Tää lumikin heti ihan erilaista. Ja sit se nostaa tuosta aivan todella hienoa usvaa tuolta suolta.
Ei oikein. Aivan tajuttoman hienon näköistä. Tuolla jossakin alhaalla pitäisi olla järvi. Mutta siellä on sen verran usvaa, että mä pistän leirin tänne ylös. Jos täällä ei olisi ihan niin kostia ilma sitten. Mennään aamulla sitten pilikille. Joo, miten olisi aamupuuron kanssa vähän rautua ja juustoleipää? Ei oo kallaa tässä. Jatkan nyt matkaa, kun on tarkoitus tänään saavuttaa tämän reissu ykköskohde. Tuolla pitäisi olla semmonen lampi, mistä kuuli semmosia kalajuttuja, että ei niitä oikeasti voi pitää muuna kuin kalajuttuna. Mutta jos ne on puoliksikaan totta, niin ennätyskalan saaminen sieltä on jopa todennäköistä. Pakkohan se paikkaan käydä tarkistamassa itse. Kohdekalana ei tosin oo rautu, vaan ahven. Sehän mulla sattui, että unohdin nuo aurinkolasit autoon. Siristellään sitten. On kyllä ihan jäätävän lämmin keli. Kuivatin taas kotona kevätauringossa parvekkeella vähän lihaa. Tuli kyllä ihan hyvä. Pistin sen ensin vuorokaudeksi tuommoisen 7% suolaliuokseen vähän sokeria sekkaan. Ja sitten ripustin vaan parvekkeelle. Tulee hyvää nuudelisoppa muuten.
No niin, nyt aletaan olla mestoilla. Katsotaan. Alkaa kalajutut vaikuttaa kalajutuilta. Ei oo mitään elämää kyllä tässä lammessa. No ainakin keli on hyvä, että ei kannata valittaa. Makkara meni poikki. Monihan ei tiedä sitä, että tuo Trangian paistinpannu on alun perin suunniteltu roiskeläppäpitsojen paistamiseen. Se on aivan täydellinen mätsi tuo. Ei sitä kyllä välillä uskoisi, että niinkö vaikka viime reissullakin, kun oli pahimmillaan se -30 pakkasta, niin että miten helppoa ja lepposaa tämä talvivaeltaminen voi olla tällainen keväämällä, kun aurinkokin paistelee. Ei täällä paljon tarvi takkia eikä aina hanskojakaan. Mutta joo, tätä reissua on jäljellä enää se 2 yötä
niin tästä pitää pikkuhiljaa kääntyä takaisin kohti autoa. Mutta on tuossa vielä pari lampea, mitkä on pakko käydä kokeilemassa. Vaikka tuo nyt ei ihan niin paljon paista tänään tuo aurinko, niin kyllä minä alan saada tarpeekseni tästä silmien siristelystä. Askartelinkin siispä aurinkolasit Jeesus teipistä. Onko se lintu? Onko se kala? Ei! Nyt muuten keksikäpä tälle supersankarille joku nimi. Tämä se oli tyyli silloin entisaikaa. Tosin arskoja ei siihen aikaan taidettu valmistaa jesarista, vaan esimerkiksi hylkeen luusta. Joo, minä olin vähän laskenut sen varran, että tämä lampi olisi ollut hyvä paikka leiriytyä ja kalastella. Ei näköjään. Alkaa käydä kalapaikat pikkusen vähiin tässä. Joo. On siellä vielä yksi kuitenkin. Ehkä se on sitten jo huomisen heiniä se. Se on siinä viimeinen kalastuspäivä nyt sitten. Rautuahan tässä on lähettävä hakkea. Let's rock! Nämä aurinkolasit saattaa näyttää aivan todella hölmöiltä, mutta on kyllä yllättynyt, miten hyvin ne toimii. Siis nytkään vaikka ei aurinko paista täysin kirkkaalta taivaalta, niin mieluummin hiihtää nämä päässä kuin ilman. Vielä kun sais polarisoivina nämä. No, tänä vuonna saadaan ainakin komiat rusketusrajat, jos ei muuta. Tämä on nyt se tämän reissun viimeinen oljenkorsi.
tosi. Voi rautu. Joku tekee. Eikä. Rautu. Joo. Rautu. Seis. Noniin, siinäpä sitä nyt ois. Evästä. Näiden takia minä on tänne tullut. On kyllä tällä reissulla kairannut reikiä ja piliikkinyt enemmän kuin koskaan aikaisemmin, mutta ei sitä vaan oikein sitä kallaatu. Ei se nyt sillä uutta ole. Harvemmin minä ihan älyttömiä saaliita oon saanut. Mut sen kun tietää sitä, missä se oikeasti on se vika. Että onko se niinkö paikoissa, ajankohdassa, onko se piliikissä, onko se minuussa. Sanokaapa missä se on se vika. En kyllä lähde varmaan enää ikinä kalastaa rautua. Paitsi ehkä ensi kesänä. Mutta joo, minä rupean laittamaan tästä illallista ja en usko, että tältä reissulta nyt enää hirveitä kertomuksia tässä syntyy, niin minä lopettelen täältä ja me palaillaan asiaan sitten ehkä joskus. Taas. Ensi kerralla. No ei se kalansaalis ole ihan kaikki kaikessa. Se on hyvä tekosyy tulla tänne. Ja ehkä sitten joskus vuosien päästä mä vielä nappaan sen kuningasraudun. Tuolla jossakin pitäisi alla ajalla. Onko se lintu? Onko se kala? Ei, se on puoliksi rautu, puoliksi mies. Tuo ahkio se kerää kaikki nuo risut tuolla. Oho, nyt vähän alkaa kerveä. I'll be back.